Nyt on aika viedä kaikki tämä tieto repussa Suomeen ja käydä ilahduttamassa hieman. Ammattilaisen näköistä hommaa. Noniin. Pidäkin se Se toi. pitää tulla aika smoothisti. Just noin. Menit lankaan ja olit siellä jonkun aikaa. Miltä se tuntuu? Menit lankaan. Sri Lankaan. Tää on aika vetää yhteen kaikki meidän oppimamme asiat, mitä tässä tämän ekan kauden aikana T-Backpackersia vedelty. Me on kierretty Suomessa myös vähän äijän kanssa tuolla Tampereella ja ympäri paikkoja opittu siitä, minkälainen suomalainen teekulttuuri ja mitenkä siisti ja nouseva skene siellä on. Onko heittää siihen jotain pikku faktaa totuudesta? Kyllä varmaan reissun summa summarum lähtee aika pitkälti siitä, että vähän sama kuin kahvissakin, niin aika harva oikeasti tietää, että mistä se tavara tulee. Et jos sä sanoisit, että no mistä kasvista kahvi tulee, se tulee kahvimarjan sisältä ja näin poispäin, niin kaikki olisi, mä oon oikeastaan miettinyt. Sama juttu teessä, että harvalla on käsitystä, että miltä se kasvi näyttää, miten sitä tuotetaan, kaikki tää. Nyt me ollaan syvennytty vaiheittain jokaiseen ketjun osaseen ja opittu kyllä ihan hirveän paljon matkan varrella ja se on ollut siistiä ja varmasti niin kuin ydinviestinä viedä sitten Suomeen lisää tietoa ja ymmärrystä siitä, että miten paljon me voidaan tehdä tämän kasvin parissa hyvää. Mun on Jaakko aika koko T-Backpackersin porukan puolesta kiittää sua tästä matkasta. Täällä on mahtava. Äijältä tulee aina pelkkää upeutta, kun avataan suu. Paitsi silloin, kun kamera ei käy. Voin kertoa, Jaakkokin on ihminen. Siltäkin tulee tyhmää kamaa. Mut hei, hyviä ja huonoja uutisia. Kummat ensin? Huonot. Meidän pitää lähteä. Hyvä uutinen on se, että me viedään täältä repun täydeltä tietoa teestä joka paikkaan, mihin meidän materiaali koskee. Me lähdetään Haapajärvelle viemään vähän laadukasta mustaa teetä ja meillä on pieni yllätys myös mukanamme kupin muodossa. Noniin. Vai mitä? James Taylor Jr. Otapas Ossi vähän vettä väliin. Se on hyvä täällä tropiikissa. Tänne. Tänne on ruskaa tullunna. Siitä mä tykkään hullunna. Tänne on ruskaa tullunna. Siitä mä tykkään hullunna. Hei, me on tultu Haapajärvelle pitämään meidän paljon vaalittu lupaus. Nimittäin me tuotiin nämä. Mennään viemään ne. Matti, ota kamera. Päivää. Terveisiä Tervetuloa. Ceylonin saarelta Sri Lankasta. Hei. No niin Juha, herra kaupunginjohtaja, me kävimme aiemmin Haapajärvellä ja lupasimme tuoda teidän kattavaan teekuppikokoelmaan jotain hienoa Sri Lankasta. Tässä on Lumbinin teetehtaan oma kuppi ja lautanen ja tuolla Lumbinin laaksossa sademetsien välikössä kasvaa yksi Ceylonin saaren parhaimmista teestä. Ja vuonna 1984 perustetun tehtaan omistajan nykyinen omistaja eli poika, herra toimitusjohtaja Chaminda, on maistellut tästä kupista parhaimpia teelautoja, mitä Ceylonin ja Sri Lankan saari päällään pitää. Ja nyt hän halusi lahjoittaa tämän Haapajärven teekuppikokoelmaan. Olkaa hyvä. Kiitoksia, oikein lämpimät kiitokset. Ja ensinnäkin siitä, että haaste heitettiin ja te otitte haasteen vastaan ja toteutitte sen näin reippaasti. Ja tietenkin sitten tämä kupin tarina ja tämä autenttisuus, niin tämä on todella arvokas lisä tähän meidän kokoelmaan. Ja te isännän ja te emännän kanssa me ollaan erittäin kiitollisia tästä lahjoituksesta. Kiitos oikein paljon. Kiitoksia. Ja koska T-Backpackers haluaa jonkin verran myös diilata sitä hyvää teetä ja aiemmin oli puhe, että
Pirkko, tykkäsit sitä mandariiniseilonteesta. Me etsittiin kaikilla koirilla ja kissoilla sitä, mutta me ei löydetty. Mutta Chaminda ja Harris sanoi, että tämä on varmasti ainakin yhtä hyvää. Ja tässä on sitruunaa ja sitä Ceylonin parasta mustaa teetä. Kiitoksia. Kiitos. Backpackersit, nuo arjen teensankarit, tekivät sen, minkä lupasivat. Me toimme Haapajärvelle upean teekupin srilankalaista tuotantoa Lumbinin teelaaksosta. Ja myös sitä sitruunaruohoista ihanaa Ceylonin mustaa teetä Pirkolle, mitä Pirkko niin kovasti halaji. Nyt on sellainen tilanne, että meidän on pakko päästä suomalaiseen saunaan ja vetää tämä koko prosessi yhteen. Ja mitä sä voit tehdä? Sä voit lahjoittaa Haapajärven teekaupungille oman kuppisi, tai mikä parempaa, lähteä maailmalle ja tuoda sieltä jotain ja ehkä tuoda se jopa tänne. Tänne on ruskaa tullunna, ruskaa tullunna. Siitä mä tykkään hullunna. Huhhuh. Tuottaja laittaa, onko ne OP:t nyt? OP Vattaan. OP Vattaan, Lumbinin T-laaksosta. Nyt on tultu vihdoin tänne mökille, tuottaja äänimies Kissan mökille. Ja me oltiin tämmönen pikkunen making-off ja loppuun purku, että mitä kaikkea tässä on tapahtunut matkan varrella. Noin 3 kuukautta kuvattiin tossa kesällä ja alkusyksyssä. Oltiin aika tiiviisti tuolla Sri Lankassa ja kaikkea. Nyt pitkä kesä. Nyt on upea talvi meillä täällä ja kohta päästään saunaan ja vähän ehkä avantoonkin. Minkälaisia fiiliksiä mokkamassa nyt ensi alkuun? Ei ole mitään hajua dokkarin teosta ollut meillä kellään. Sä oot ollut meidän niinku avainpelaaja. Sä oot kuvannut ja editoinut ja ohjannut tätä meikän kanssa. Sehän se hauskaa, kun eihän mullakaan ollut periaatteessa lähtökohtaisesti mitään hajoa dokkarien tuosta, mutta se, että mä oon kattonut dokumentteja. Tää oli mulle iso harppaus jonnekin tuntemattomaan, että me lähdetään tekemään dokkaria ja varsinkin tämmöistä yli 10 osasta dokumenttisarjaa. Aiheesta, joka on lähellä sun sydäntä. Niin, joka on tosi lähellä. Mies tuli tänne nimeltä mainitsemattoman huoltoasemaketjun Termarin kanssa, että kun ei täällä ole niitä kahviäjiä kuitenkaan. Mutta kyllähän me ollaan siihen nähden saatu ihan äärimmäisen kova dokkari tehtyä, että minkälaisella pohjalla lähdettiin liikkeelle, että lähdetään tekemään dokkaria. Puhuttiin tässä samaisessa pöydässä vähän reilu vuosi sitten, että eikö me lähdetä tekemään dokkaria ja tultiin silleen tavalla, että joo, että tästä tulee varmaan aika kova juttu. Ja verrattuna siihen, mitä tiedettiin silloin dokkarin teosta, niin nyt tiedetään aika paljon enemmän. Kyllä, se on työ opettaa ja toisto. Niin ja sitten suunnitelmallisuus, että niinku kyllä äijä organisointikyky, mikä niinku aiemmassakin elämässä ennen tätä hurahtamista on ollut, niin se on tärkeää, että on tällaisia pelaajia, että yksi tietää koko ajan missä mennään, vaatii muulta hyvää laatua ja Ei voi naputtaa noin paljon tätä pöytää, että ihan hirveä ääni. Okei. Niin ja Krister pääsi koettamaan taitoja äänimiehenä projektilla aikana. Niin. Joo, en ole ikinä kokeillut aikaisemmin, oli tosi mukava. Kessa! Mitä sä teet? Kuuntelit vaan? Kuuntelin. Oliko välillä silleen tsirp, tsirp, tsirp? Oli, ja silloin oli unohtunut ääni rekki pois päältä. Joo. Eli siis niinku klassinen meininki. YouTubeen voi laittaa mitään vaan, tyhmää ja vähemmän tyhmää. Ja meillä oli varmaan näitä molempia. Ja sit kun opettelee sen oikeasti, että mitä hittoa pitää tehdä, että tekee laadukasta kamaa.
Ja siitä lähtökohdasta, että ollaan haluttu oppia itse. Niin. Että mitäs meidän pitäisi tietää teestä, jotta me osaisimme sanoa, että onko tee hyvää. Tässä on muuten hyvää teetä. All right. Niin se kaikki oppi on pitänyt oppia itse. Ja sitten kun samalla kertoo sen muille, niin voidaan olla ainakin suurin piirtein sitä mieltä, että muut ihmiset saavat samanlaisen opin tästä tee-hommasta kuin mitä mekin ollaan saatu. Mitä on päällimmäisenä jäänyt mieleen oppeja ajatuksia itselle? This particular animal is called the mud-faced lizard. He always runs away when there's no need to, but this one stays paralyzed to the end. What do you say, Dr. Velpaio? I don't know a thing about these things. That's why I drink alcohol too much. Ehkä jotenkin järjestelmällisyyttä siinä hommassa. Mä luulen, että meidän kannattaisi mennä puhdistamaan menneet. Joka tarkoittaa, että meillä on lumityöt ja kissa menee sahaeelle tonne järveen. Tässä tehdään avanto. Niin. Otetaan hörpyt loppuun ja jatketaan läppiä tuolla pihalla kohta. Mokkamasa. What is this? Mekkomusa. Siinä on vähän mustaa teetä. Mitenkä sulla on nyt tää prosessin jälkeen, johon me niin kovasti luotettiin, että sä vaihdat kahvi edes jokseenkin teehen, niin mitä on tapahtunut? No siis vaihtelevasti. Silloin tälle on tullut otettua teetä. Mutta kyllä se kahvi on vielä dominoinut tätä mun arkea aika rankalla kädellä. Ja yksi oli hyvä, kun sä viimeksi kävit meillä tossa, kun puhuttiin siitä, että mä tykkäsin hirveästi siihen vihreäseen teehen, mitä lumpiinilta. Oliko se lumpiini? Kyllä. Niin, että joo, tosta mä sain tehdä, mitä, samaa 100 astetta vettä. No niin, ja se pitää pitää 75, oliko 75? Joo, siinä luki 75 asteessa vedessä vihreä tee. Sitten mä koitin sitä 75 astetta, rupesin hifistellä, että nyt mä en koske enää tähän teen, kun pitää ruveta veden kanssa hifistelemään. Mä pistin kinkkumittarin sinne kuppiin ja katsottiin sinne. Musta olisi kiva kuulla niinku siellä kameran toisella puolella olevien mokkamasojen ja masattarien tarinoita, että onko tullut tee-elämää jollain tavalla ja millä tavalla se on sitten sinne tullut. Ja edelleen itse nautin kanssa kahvista ja kahvia ja teen polku on semmoinen, että molemmissa niin mietit mikä on mulle hyvä ja mitä se laatu on ja mistä mä sitä hankin ja millä tavalla se on kasvatettu ja valmistettu. Kyllä. Mitä me nähdään tulevaisuudessa? Nyt me on aika paljon tätä nykyhetkeä ja historiaa saatu taltioitua. Monella on niin kuin haju Suomessakin siitä, että homma menee eteenpäin. Varsinkin on nähty tällaisia fuusioita, että ei mennä enää niin kuin pelkkä teellä, vaan on erinäisiä kombucha-juomia ja monia muita yhdisteitä, mitä sitten päästiin maistelemaan vähän Sri Lankassakin. Matcha-jäätelöitä ja kastikkeita ruuissa. Niin mihin te pojat näette teen polun johtavan? Mä näen, että se kasvaa Suomessa tosi isosti. Mitä enemmän käyt kyselemässä, että löytyykö teiltä teetä, niin yllättävän paljon tulee jo semmoisia, että no hei, meiltä löytyy. Okei, että ei välttämättä ihan sitä laatua, mitä itse suosis, mutta kuitenkin parempaa, että ei ensimmäinen vaihtoehto olekaan pussi. Ja mä veikkaan, että ne kahvilat, jotka on siinä vähän niin kuin kartalla ja mukana, niin ne tulee hyötyä kyllä siitä paljon, että pystytään tarjoamaan pikkusen erilaisia kokemuksia asiakkaille. Ja just tämä kahvi ja tee ero ehkä, tämmöinen megatrendi, mikä on mindfulnessia ja muuta, että otetaan vähän enemmän aikaa ja vähän tuijotetaan sinne kuppiin pidemmän aikaa. Niin se on tähän teehen, niin kuin tee sopii siihen hommaan tosi hyvin. Matti? Mä haluaisin nähdä ehkä sitä, mitä me nähtiin tuolla Kolombossa, missä oli näitä Dilmahin tea loungeja, missä oli todella paljon eri variaatioita, millä tavalla teetä pystyy käyttämään erilaisiin
erilaisia juomia, niin sieltä löytyi semmosia niinku, mitkä toimisi todella hyvin. Good day, sir. What would you have? May I have a nice cup of coffee, please? Oh, most certainly you would not have a good cup of coffee. We don't have any. May I have a nice cup of tea then? Well, most definitely you will not have, because Lumbini tea is only the best tea. I'll take it. All right. How many packages? Maybe 12. All right. We only have 12, so you will have everything. Do you have a pack? Ossi, mitä sä haluaisit nähdä tulevaisuudelta? Miten teeskene menee eteenpäin? Miten teeskene menee eteenpäin? No, tossa kun viihdepuolella pyörii aika paljon, niin on nähnyt sen, että jengi juo alkoholia vähemmän, niin mä haluaisin nähdä vielä enemmän variaatioa ja ylipäätään niin kuin hyvää suomalaista, ulkomaalaista valikoimaa baareissa, ravintoloissa, kylmiä, kuumia, alkoholittomia juomia. Et siihen törmää monesti tuolla DJ-keikalla käy, niin tosi hyviä alkoholittomia koktaileja saa. Sitten on jotain suomalaisia alkoholittomia oluita ja tälleen, mutta jotenkin sitä variaatiota niin kuin teen kautta mä itse ehkä toivoisin, että sit kun kuluttaa kuitenkin sitä juomaa siellä, niin varmaan löytäisi helpommin sitä alkoholitonta juomaa, jos sitä olisi paremmin saatavilla ja parempaa laatua. Just näin. Ylipäätään, että ehkä siihen itse niin näkisin tämän trendin menevän. Ja varmaan myös ajan sitä asiaa omasta osastani. Kohokohtia koko reissusta. Suomessa käytiin 8 paikkaa, Sri Lankassa melkein puolikas saari. Minkälaisia juttuja jäi niin kuin mielen piel kissel? No mulle jäi kyllä, totta kai se Sri Lankan reissu jäi päällimmäisenä mieleen. Se oli tosi upea, eksoottinen, hieno kokemus. Mutta täytyy sanoa, että jos miettii kokonaisuutta, niin ehkä tämä Suomessa reissaaminen oli yksi semmoinen juttu, että kun organisoitiin ja suunniteltiin ja aikataulutettiin, että hei, milloin mennään Turkuun, milloin lähdetään Helsinkiin, milloin käydään Suomenlinnassa, Haapajärvellä, kaikkialla, niin se oli aika mukavaa hommaa aina suunnitella, että hei, no niin, pakataan auto, lähdetään sinne, mietitään mitä tehdään, sitten saadaan hyvin kuvaukset ja sitten opitaan samalla paljon juttuja, että hei, että tämmöistä juttua tehdään esimerkiksi Suomenlinnassa ja tämmöistä juttua Haapajärvellä ja muuta. Mun mielestä ne oli niinku ehkä ne kivoimmat jutut, mitä jäi mieleen. Hyvä. Mites Masa? Kohokohdat Suomen osalta. No tuo tehasmeininki, siis tuo Nordqvistin tehasjuttu oli ihan mielenkiintoinen myös niin kuin ihan kuvauksen kannalta. Niin siinä vähän näki sitä, että teepussit on tosi yleinen juttu, mutta se oli hauska nähdä, että miten niitä valmistetaan ja miten se prosessi toimii. Ja se oli niin kuin ihan mielenkiintoinen. Sitten tietenkin tämä mindfulness-meininki, eli tämä meditaatiojuttu oli ihan... Otatko lisää? Oli ihan mielenkiintoinen prosessi. Sri Lankassa oli sitten, se oli hauska, kun sitä alussa ajattelin näitä Sri Lankaan tällainen ja sitten, että hitto, että tuleeko sille tehtyä mitään, että me ollaan jossakin rannalla, siellä istutaan vaan ja tälleen. Ja hauskintahan siinä oli, että meillä oli suuri osa ajasta, niin me oikeasti, se oli vaan siirtymästä paikasta toiseen ja ei se niinku oikeastaan olisi ollut mitään tarvettakaan, haluakaan jäädä sitä yhtä yötä enemmän sinne, että koko ajan sai nähdä uutta ja rannallekin me oltiin loppupäässä, kun oli pikkasen vapaata aikaa, niin 2 tuntia. Miten me, eikö ole pari tuntia? Eka vapaa-ilta, niin yksi olut ja hyvä, että sitäkin jakso juo ja takaisin. Tuo on semmoista, että mitä voi tekisi töikseen kyllä ihan niinku koko päiväisesti pystyisi. Tykkäsit reissailla ja kuvailla? Tykkäsin ehdottomasti, se olisi hienoa. Onhan sielläkin omat rajansa, olihan sekin rankkaa. Mutta... Mitä sä miettisit, jos olisi vaikka kuukauden verran semmoisessa maassa, missä saa pelkkää karria, niin miten semmoinen toimii? Karrimaha. No hyviä nyt, keltaiset luumutomaatit oli juuri Is a burning sensation in my butt and my tummy. Korean food in my butt and my tummy. Makempi. Karrimasa. Joo, ei karrimasaa musta kyllä tehdä. Joo, se oli. Se oli semmonen mikä No Ossi, mitkä sun kohokohdat oli? Kiva, että kysyit.
Siellähän oli paljon korkeuseroja. No niin, sillä lailla. No, Suomessa oli jännä meininki kyllä, että aika monta, 8 paikkaa käytiin. Kyllä. Ja jokaisessa paikassa suhtauduttiin intohimolla teehen ja vähän erilaisia viboja eri paikoissa tuli, että sitä Haapajärveltä teepolulle niin nähtiin aika paljon kaikennäköistä variaatioa. Mulle jäi ehkä parhaiten mieleen toi teepolun Matti ja hänen pieteettinsä siihen, että mitä on hyvä laatu ja semmoinen niin kuin ajatus siitä, että mennään itse selvittämään ja tiedetään mahdollisimman paljon itse. Kaikki mitä tiedät itse. Ja sitten se, että hänen tietämyksensä jätti kyllä ison vaikutuksen minuun henkilökohtaisesti. Ja sitten ehkä voisi sanoa, että Sri Lankassa nuora Eliassa siellä Hotel Tea Factorissa kun oltiin ja juot aamulla teetä kylpyammeessa, katsot ikkunasta ulos ja joka puolella näkyy korkeuksia ja teetä. Mä näin viime yönä unta. Mä oon keskellä teepeltejä vuorilleen ja käski mun laittamaan lämpimän kylvyn. Mä laitoin kylvyn tuleen ja laitoin vähän veteen kuplivaa. Pistin keittymään parasta Ceylon teetä ja katsoin ulos. Katsoin kylpyyn. Kokeilin sitä sormella ja menin sisään. Katsoin taas ulos ja otin huikan. Ihan älyttömästi vaan teelehtiä joka paikassa. Niin se oli semmoinen iso juttu. Ja sitten ehkä se Sri Lankan historia ja ylpeys siihen niin kuin omaan teehen ja teekulttuuriin, niin se oli kyllä valtava. Ja rakkaudellinen lämpö ja rauha, mikä srilankalaista ihmisistä meihin tarttui, niin sitähän me emme ikinä päästä sieluistamme karkuun. Emme ikinä. Emme koskaan. Tietenkään. Hei, kiitoksia tähän astisesta. Mä käyn vielä ottaa pienet dipit tossa jossain vaiheessa ja heitän loppuheipot. Miksi mä sanoin noin? Ajattelin ääneen. Niin, otetaan tiiviisti tuo loppu. Noniin. Mosa. Meillä on pikkuhiljaa läpät loppu. Meidän matka on ollut äärimmäisen laadukas. Te olette nähnyt kaikki nyt, mistä tää homma pissii ja miten sieltä kananpyllystä tulee niitä munia. Nyt on aika lähteä pyyhkimään meidän likaiset mielemme ja kehomme tonne saunaan ja sitten mennään tonne hyiseen jäiseen reikään lämmittämään kylmällä ystävällämme ihomme ja sielumme ja kehomme, jotta voisimme paremmin vuonna 2018. Varo ettei jääpetä. Siellä ei ole masaa kuin hanki. Hei! Suomalainen sauna ja srilankalainen Sri Lanka on pitänyt meikäläisen sen verran kuumana, että on aika jäähtyä ja kiittää teitä Tea Backpackersin seuraajia tästä matkasta. Tsekkaa edelliset jaksot, jos et ole aiemmin meitä nähnyt ja seuraile meitä tuolta sosiaalimedian ihmeellisestä maailmasta. Minä sukellan nyt tuonne. Hei hei!